Moi! Mä teen nyt eka video tällä kanavalle. Mä tein ennen videoit Nitankaa, mut sit mä en lähde tehdä videoita. Joten nyt mä tein yksi videoita. Nyt kerron mitä faktoja, mä vaan puhun jotain. Ja tänne kanavalle tulee silloin videoit, kun mä eksän tehdä. Ja silloin kun on aikaa laittaa. Ei tuu silleen vaikka, että mä en pidä sellaista päivää, että niinku vaikka tulee aina maanantaisin video tai jotenkin. Mä en pysty siihen, koska aina ei pysty vaan laittaa. Minkä verran mun IGs, mun nimi on Iiris Hell, mun aski on Iiris Myttinen. Tätä onkin mä tehdään seuraava video. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!